Arvaisi Juha, mitä mulla on täällä. No oisko polkuauto? No ei, kun neloset. Nyt on Pouttu tehnyt nakkineloset eurooppalaisille makkaran ystäville. Estiskuoreton herkkunakki. Perinteinen poutunnakki. Juhan suosikki on uusi valkosipulinakki. Ja Pirjolle pirteä pippurinakki. Poutun pansuolatut nakkineloset. Siitä ei makkara parane. Tämä perheauto tarjoaa huippusuorituskyvyn luokkansa kilpailukykyisimpään hintaan. Renault 19 Biarritz. Hinta alkaen 89 900. Heissuli Veija, keijua pöytään. Eikä kun Heissuli Veija, pisteitä Milalle. Suuri valikoima erilaisia mekkoja. Nyt Seppälässä. Nyt kerrotaan Poutun neloset. Valkosipulinakki, herkkunakki, pippurinakki ja perinteinen poutunnakki. Hyvä Juha, sä alat oppia. Oletko nähnyt sateenkaaren salat pilvien laivat? Kun olemme yhdessä, maa toistaa taivaan värit. Lagala. Näemme uuden ohjelmistoyrityksen kasvavan. Näemme heidän kehittävän uusia ratkaisuja ja innovaatioita ja luovan näin hyvinvointia ja uusia työpaikkoja. Paikalliset yhteistyöohjelmamme auttavat suomalaisia ohjelmistoyrityksiä menestymään ja luomaan menestystä koko Suomelle. Kato, Antti Kuiski tulee ulkona. Mitä? Hyvä Jere, mä jatkan. Kolmas syöttö Häppölälle luistimista. Lattavissa. Vielä 18 sekuntia. Hei isä, naapuri tippuu katolta. Hanki nyt Canal Plus antenni digiboksisi hintaan 29 € kuukaudessa ja saat Disney Channelin kaupan päälle. Flora kevyt ruoka. Se on se maku. Sopiko, että minä olen tilauksen? Sopii. Et tästä ymmärrä yhtään mitään. Saanko suositella? Aluksi suosittelen tätä 3G-puhelinta. Jatkaa se tietenkin puheaikaa. Ja siihen mukaan tunti datapaketti. Musta pörssi. Asiantuntijapalveluksessasi. Sisé, Kakao, Zidane, Beckham, Lampard, Riquelme, Messi, Beckenbauer. Jopa 43 säilytyslokeroa, monipuoliset tavaratilat, mahtava muunneltavuus. Uusi Golf Plus, älykäs tila-auto. Vaan parhaasta 3G-valikoimasta. Huippu-uutuus Nokia N70, joka nautitaan 70 minuutin puheaikapaketin kerran. Tämä herkullinen Elisa-paketti kuukausihintaan 25,90. Asiantuntijapalveluksessasi. Hei äiti, kuin sun päivä meni? Söi vähän huonosti ja nyt turvottaa. Kokeiles tätä. Activia on kliinisesti testattu terveysvaikutteinen jukutti. Sen Digestivum Essensis maitohappobakteeri helpottaa ruoansulatusta.
Kun ruoansulatus vaivaa, Activia auttaa. Tää on niinku mulle hyvällä etäisyydellä ja sopivalla reitillä, että auttaa mun arkielämää aika paljon. Täytyy sanoa, että mä oon kyllä hintojakin sen verran kuitenkin seurannut ja katsonut, että moni hinta on halvempaa. Tykkään tietysti tuosta bonusjärjestelmästäkin, että meillä on niin suuri perhe, niin saa 1-3 kertaa kuukaudessa tavallaan niin ruuat ilman. Se leikkaa meidän perheelle paljon.